Mitä jää jäljelle, kun kaikki riisuttaa? Mihin me uskomme, kun täällä matkataan? Ja kenen tarinat vielä kerrotaan? Mitä jää jäljelle? Mikä on tärkeintä näissä hetkissä, kun ajan edessä me seistään pieninä? Ollaanko perillä vai vasta lähdössä? Mikä on tärkeintä? Toivotaan parasta, ei pelätä turhaan. Elämän tarkoitus on hypätä virtaa ja elää elämää. Tänään me elätään, ei meistä yksikään pysty tietämään, mitä on edessä. Ja vaikka kuolema kulkis rinnalla, tänään me edetään. Toivotaan parasta, ei pelätä turhaan. Elämän tarkoitus on hypätä virtaan ja elää elämää. Elää elämää. Mikä on tärkeintä?